Kohta on talvikalastuskausi taas täällä. Vuoden suurin tapahtuma. Oli jo aikakin saada satamaan vähän elämää. Kyllä, mutta kalastuskausi ei voi alkaa ilman merten suurinta ja parasta troolaria vesillä. Snarke! Haloo, Snarke! Kiiruhdahan, Snarke. Muut veneet ovat jo matkalla. Hei. Toivottavasti hänen moottorinsa kestää. Äläs huoli, onhan meillä nyt Elias huolehtimassa veneistämme. Katsokaa! Kuka Eliaksella on mukana? Onko se rannikkovartija? Taitaapa olla. Tässä on Lunni, kotisatama. Hei, Päivää. Vai tältä näyttää rannikon vanhin kalastajakylä nykyään? Mikään ei näytä muuttuneen. Ei todellakaan, ikäännymme arvokkaasti. Se on tämä raikas meri-ilma. Ja nyt haluamme taas satamamme täyteen tuoretta kalaa. Jotta voin alkaa taas myymään. Niin, kumpa minulla olisikin teille hyviä uutisia. Mitä tarkoitat? Asia on niin, että moni pieni kalastajakylä on nykyään vaikeuksissa. Siis jos Lunni ei pärjää erityisen hyvin nyt talvikalastuskaudella, en voi muuta kuin sulkea koko sataman. Mitä? Sulkea sataman! Ei voi olla. Ei voi olla. Soo! Eipäs nyt vaan nuolaista ennen kuin sitten tipahtaa. Mutta Lunnihan on aina selviytynyt talvesta. Selviämme tänäkin vuonna. Jaa, toivotaan niin. Onnea vaan matkaan. Kalaonnea! No, pelastuslaivamme huolehtii siitä, että kaikki sujuu merillä, vai mitä, Elias? Totta kai. No niin, kaikki koulut valmiuteen. Kohta tulee paljon veneitä ja vielä enemmän kalaa. Jo vain. Kuka saa eniten kalaa? Joo. No, rakas sisko, nyt saammekin mutso enemmän kalaa kuin viime vuonna. Setä, jotkut veneistä ovat tulleet tosi kaukaa. Onko tuo rakanokka edes tarpeeksi vanha kalastamaan? Tuo pieni. Oi, katso isä, tuo on hän. Niin, Junior. Tuo on Elias. Ai me ollaan jo perillä. Wow. Rakkaat kalastusalukset. Tervetuloa aloittamaan talvikalastuskausi. Meitä ei ole montaa, mutta meidän täytyy näyttää, mihin pystymme. Meidän täytyy saada tarpeeksi kalaa, jotta Lunni pelastuu. Eli pelastakaamme rakas kotisatamamme. Ainakin päihitetty huijari Pedro Gonzalesin troolin tapa. Täten julistan talvikalastuskauden avatuksi! Meillä on tunnettu kalamies. Hyhy, miksi hän sylkäisi? Sylkeminen tuo hyvää kalaonnea. Aa. Ha! Trooli! Otahan mallia maestro Pedro Gonzalesista. Ole! Ha! Maestro siellä ja maestro täällä. Kyllä vielä näet, kuka pyytää eniten kalaa. Senkin Spanski Merietala. Korjasitko verkon? Joo, se on kunnossa. Kuinka niin? Kun siinähän on reikiä. Kun verkoissa kuuluukin olla reikiä. Keskittykähän pojat kalastamiseen, älkää käsisareeni, okei? Meni.
Niitä isoja. Ei kun ne pienet on täällä. Ei kun, kelaa siima takaisin rullalla ja yritä uudelleen. Sinun täytyy höllätä siimaa. Ei, Junior. Kävimme tämän läpi jo kotona. Joo, Junior on vasta-alkaja merellä. Mutta hänestä tulee vielä näiden merten suurin kalastaja. Pura siima kelalta varovasti, niin nappaat varmasti kalan. Odota, kunnes tunnet nykäisyn koukussa. Mitä pyhän turskan nimessä täällä tapahtuu? Uskallattekin varastaa minun suuret roholikalat? Apua! Tekneki, hurraa! Ne varastivat ensimmäisen kalani. En tiedä keitä nuo olivat, mutta otan selvää. Häh? He eivät jättäneet meille sillin silliä. Minulla ei ole tarvetta pelastuslaivalle. En tullut etsimään töitä. Nimeni on sitä paitsi Elias. Mikä tämä paikka on? Tämä on Napasatama. Kalajutut.com. Tämä on rannikon suurin ja modernein täysin automatisoitu kalatehdas. Eikö se olekin kaunis? Joo. Mutta nuo sinun veneesi veivät kaiken kalamme. Voitko käskeä niitä kalastamaan muualla? Veneeni kalastavat siellä, missä käsken niiden kalastaa. Minua ei turhaan kutsuta napakuningattareksi. Meidän talvikalastuskautemme alkoi juuri. Ja meidän täytyy saada lunniin kalaa, ettei rannikkovartiosto sulje sitä. Mutta kaikki meressä kuuluu sille, joka sattuu löytämään sen ensimmäisenä. Me tunnemme nämä vedet paremmin kuin sinä. No, kerronpa sinulle yhden jutun. Elias, täällä ei ole tilaa kaikille rannikon asukeille. Pienet katoavat ja suuret voittavat.
Onko tuo sinusta lähelläkään kulta-aarretta? Ei. Eipä kai. Suunnitelmiin tuli muutos. Minisukeltaja 043 seuraa Eliasta, sitä pientä pelastuslaivaa Lunnista. Jos hän kerran tietää niin paljon näistä vesistä, ehkä hän tietää, missä Ramsalt lepää. Valehtele hänelle, sano, että tutkit vanhoja hylkyjä, eikä sanaakaan siitä aarteesta. Mä on homo, tän sataman. En muista välitämme laisinkaan. Sä älä tule lähelleni, muista tää. Voitan aina tahdollani jokaisen. Sä luulet, et lasken mä leikkiä. Ha! Sen voit leikitensä unohtaa. Saan sen, mi on sun, sillä voittaja on. Voitan aina tahdollani jokaisen. Tahtoni mä aina läpi saan, et voi mua koskaan voittaa. Natakuningatar mä oon. Minä koitan sekä voitan tämän laulun, jota soitan aina toisemme väistyä saa. Minä huijaan sekä huijaan, älä luota tähän huijaan. Natakuningatar mä oon. Mä hiljaan älkään kaikki pikkukylät mäännytän. Meren aarteet on kaikki vain mon. En muiden hädästä välitä laisinkaan, rikkauksille kun antaudun. On rikas ja paras ja parat, aina valtaa sekä kultaa ja loan. Te tulette sen kaikki vielä oppimaan. Minä jatkan, kunnes kaiken mä saan. Ne olivat valtavia, isoja kuin kelluvat vuoret ja vihaisia kuin tulivuoret. Tulin tänne kalastamaan kalaa ja tällä kalani kalasti joku toinen. Mitä tämmönen puuha oikein on? Eihän tästä mitään tule. Hiljaisuus! Kerro, mitä on siis tapahtunut, Elias. Anna tulla. Pohjoisen on rakennettu uudenaikainen kalatehdas. Sen nimi on Napatehdas. Tehdas? Onko siellä isompi nosturi? Ei, mutta kyllä paljon erilaisia automaattisia koneita. Oi voi. Ensin on vain vähän kalaa, sitten ei ollenkaan kalaa eikä ollenkaan veneitä. Juuri niin se alkoi Puhurilahdessakin. Voimme yhtä hyvin laskea Raina tai Setä, eikö me voitetakaan? Ei se on kaikki ohi nyt. Hei, kuulkaas nyt! Yhden päivän huono kalaonni ei merkitse yhtään mitään. Olemmehan me kohdanneet haasteita ennenkin, vai mitä? Niin, mutta... Eeva kalastisi vetoa. Oljatti saa korjata troolini huomenna. Joo, ja minä tarvitsen uuden verkon. Ehkä minun pitäisi hankkia pidempi siima. Sisi, ja minä taas taidan pidetä trooliani manjana. No niin, me jatkamme ihan niin kuin ennenkin. Ihan ensiksi Elias vie Majakalle hänen tarvikkeensa. Hän on odottanut koko päivän. Yksi purkki viiksimahaa. Yksi tynnyrillinen ensimmäisen luokan diiseliä.
kalastajan elämä on sitten ihana. Aivan merelle kun pääsin, niin oikein oli raikas ole. Paljon tuli saada, paljon kalaa. Hyvää päivää oli. Paljon kalaa. Hei, onko siellä joku? Minä olen pelastuslaiva Elias. Kuka sinä olet? Olen minisukellusvene. Mikä tämä paikka on? Tämä on Puhurilahti. Hylätty kalastajakylä. Täällä asui ennen paljon iloisia kalastusveneitä. Venevojat varmaan lauloivat laiturin vierellä ja... Mikä on kalastajakylä? Mitä? Etkö sinä tiedä? En. Ei vedenpinnan alla sellaisia ole. Kalastajakylä on kylä, joka tarvitsee kalaa. Veneet tuovat satamaan kalaa, jossa se punnitaan, lajitellaan ja myydään. Aivan kuten meillä Lunnissa. Ai jaa. Tältä kalatehtaat siis ennen vanhaa näyttivät. Mitä sinä teet täällä Puhurilahdessa? Juu, olen täällä tutkimassa alueen vanhoja hylkyjä. Hylkyjäkö? Joo, en kylläkään tunne aluetta. Sinähän olet pelastuslaiva. Oletko koskaan nähnyt hylkyjä? En, kun ei sellaisia täällä pinnalla vaan ole. Kuvaatko hylkyjä tuolla sinun kamerallasi? Näetkö merenpohjassa paljon jännittäviä asioita? Minä vain tutkin hylkyjä, enkä koskaan mainitse aarretta. Aarrettako? Sanoin aavetta, en aarretta. Olin kuin aaveen nähnyt, kun törmäsin tähän. Olipahan aave. Tiedätkö mitä? Lunnilla olisi nyt käyttöä ihan oikealle aarteelle. Ethän sinä ole nähnyt mitään aarretta? En, ja nyt minun pitää lähteä. Minulla on tutkimukset kesken. Kuules, minä tiedän kuka saattaisi tietää hylyistä. Voin kysyä häneltä, jos haluat. Joo, toki. Kiitos paljon. Tavataan huomenna Isossa Niemessä. Mikä sinun nimesi muuten on? Oletpa myöhässä tänään, Elias. Varovasti, Elias. Mitä oikein mietit? Kuule, majakka. Tiedätkö sinä, onko täällä päin hylkyjä? Siis uponneita laivoja. Kyllä, tiedän montakin hylkyä valitettavasti. Kenestä haluat kuulla? Oliko joillakin niistä laivoista suuri aarre? No jaa, minäpä kerron. Olipa kerran viikinkilaiva nimeltään Ramsalt. Hänen päivänsä päättyivät Isfjorden vuonolle lähes 1000 vuotta sitten. Oi. Ramsalt seilasi rannikkoa pitkin, kun raivoisa myrsky yllätti hänet. Hän etsi suojaa jäätikön juurelta. Kerrotaan, että hänellä oli mukana suuri kulta-aarre. Mitä? Oikea kulta-aarrekko. Onko se totta? On, mutta Ramsaltin päälle putosi jäätiköltä suuri jäälokkare. Hän upposi pohjaan aarteineen päivineen. Minähän etsin sen aarteen. Älä vaan sitä tee, Elias. Tiedä, että jotkut aarteet kuuluu jättää pohjan rauhaan. Ei, jos joku tarvitsee niitä. Kiitos, majakka! Oi.
sitä tuskin näkee kartalla. Se on kuitenkin kilpaileva kalastajakylä. Ja. Pian nähdään, kauanko asia on niin. Tiedät, että kylkeni on paras puoleni. Anteeksi. Mitä Elias sanoi? Patterini täytyy ladata. Mitä? Kysyin, mitä Elias sanoi. Täytyy ladata. Kuulehan, minisukeltaja 043. Olen nykyaikainen laiva. Odotan tehokkuutta. Vaadin, että työntekijäni antavat kaikkensa. Tiedätkö, mitä teen vekottimille, jotka eivät täytä odotuksia? Eli, mitä Elias sanoi? Elias sanoi ottavansa. Huomiseksi selvää, missä hylky on. Huomasitko? Osaat kyllä, jos tahdot. Mutta hankkiudu eroon Eliaksesta, kun hän on kertonut, missä Ramsalt lepää. Se kulta on minun. Ja vain minun. Huomenna vaadin tuloksia sinulta. Elias, mitä sinä keskellä yötä? Hei kaikki, kuunnelkaa! Tiedän, mistä löytyy kulta-aarre. Ihanko totta? Jos löydämme sen, olemme pelastetut. Voisimme hoitaa koko sataman kuntoon. Sitten mekin voimme ryhtyä nykyaikaisiksi. Mut mitä pötyä puhut? Ihan oikeasti, Elias. Ethän sinä voi edes tutkia merenpohjaa. Mutta kun voin! Tunnen minisukellusveneen, joka työskentelee veden alla. Minisukellusvene? Sukellusvene on varmaan näkymätön pikku mielikuvitusystävä. Eikä! Hän on oikeasti olemassa. Napatehtaan veneet kalastavat vesillämme, emmekä saa yhtään kalaa vaikka kuinka yritämme. Satamamme on kaatumassa. Mitä yrität sanoa? Että jos en löydä sitä aarretta, niin Lunni on tuhoon tuomittu. Mikään täällä ei ole tuhoon tuomittua, kunhan kaikki vaan tekevät työnsä. Ja se taas tarkoittaa, että sinä, Elias, katsot kalastusveneidemme perään. Eikä enää hölynpölyä. Sinä et ymmärrä mitään. Jassoo, hyvää yötä. Etkö voi korjata verkkoani? Mä tarvitsen uuden verkon. Ei ihan oikeesti nyt. Nyt se verkko. Olen pahoillani, trooli, mutta en usko, että voin tehdä paljonkaan troolisi hyväksi. Kyllä öljysin sen, mutta siinä kaikki. Eikä kukaan täällä osaa käsitellä oikeaa troolaria. Minä kun luulin, että vieraat ovat etusijalla, mutta hei, ensin minä, sitten minä! Olen pahoillani kaikki. Jos ette maksaa, en voi tehdä enempää. Tulkaapa takaisin talvikalastuskauden jälkeen. Mitä? Sopii. Talvikalastuskauden. Emme voi odottaa niin kauan. Etkö voi antaa luottoa? Mitä olisi vaikka uusi siima meikäläiselle? Mitä? Miksei saman tien automaattisiima? Tämä on kriisi. Voisimme yhtä hyvin antaa periksi. Ilman apua tämä todella on... Tämä on kriisi. Sinä kuule sietäisit saada selkääs. Minä voin auttaa teitä. Sain tietää eräästä aarteesta. Kuulkaas pikku pelastuslaivan ratkaisua. Vai mukaarre? Katso, tämä ei ole mitään leikkiä. Tämä on vakava asia. Olemme kalastusveneitä ja meille kuuluu kuules kalastaa. Kuka tyhmyri uskoo arvosteisiin? Vain merenjumalat voivat auttaa meitä nyt. Sinä et voi tehdä mitään. Annanpa neuvon. Laske kölisi takaisin veteen.
Siinähän sinä olet. Vihdoinkin. Miksi linnut ovat noin peloissaan? Ne eivät ole ennen nähneet minisukellusvenettä. Hei! Hei! Ole varovainen! Olisin halunnut vain tervehtiä. Kuules, minä sain eilen tietää erästä hylystä. Ihanko totta? Niin, se laiva kuljetti mahtavaa kulta-aarretta. Yes! Tai siis yes. Se kuulostaa jännittävältä. Mutta minä olen tänään kovin kiireinen. Jos voisit ehkä kertoa minulle, missä hylky on. Ja voisimme tavata sitten paremmalla ajalla. Mitä? Minähän sitä aarretta tarvitsen. Se on ainoa toivoni pelastaa Lunni Puhurilahden kohtalolta. Niin juuri. Tai siis, mitä sinä tarkoitat? Talvikalastuskausi menee pilalle, kun eräät alukset varastavat kaikki kalamme. Lunnissa ei käsitetä sitä. Me menetämme vielä ihan kaiken. Ettekö te voisi vaikka muuttaa pois? Emme halua asua missään muualla. Ajattelin, että sinä voisit ehkä auttaa minua löytämään aarteen. Minä en ole kovin hyvä sukeltaja. Mutta minä olen. Nimenomaan. Auttaisitko minua? Niin, ok. Kiitos. Mikä sinun nimesi muuten on? Olen minisukellusvene. Eikö sinulla ole nimeä? Nimeäkö? Vekotin. Onpa outo nimi. Voinko sanoa sinua Vekuksi? Sopii minulle. Tule, Vekku! Lähdetään aarrejahtiin! Tämä vinturi on pelkkä ruosten romulaja. Hei, trooli! Joko juhlakausi on avattu? Älä häiritse legendaarista troolia tämän työssä, senkin kylpyankka. Olen nukkunut talviunta puoli talvea ja tylsistynyt ihan kuoliaksi asti. Etkä sinä suostu järjestämään minulle edes pikku tervetuliaisjuhlia, vai? Tässä ei ole kyllä mitään juhlimista. Jahas, sinulle tekisi hyvää elää. Annas kun autan. Tässä kruiseri, aina kuulein. Olethan sinä minusta kuullut, senorita? Hän ei koskaan puhu vieraille, eikä hänen nimensä ole señorita. Hänen nimensä on Chiquita, Bella Valentina, Maria Magdalena, Gomez González. Oikeesti? Me yritämme tehdä töitä. Sinä et ole kalastusvene. Sinä et kuulu tänne kansamme. Tsekkaas tämä. En sanoisi häntä kovin hyvin varustelluksi minimällä. Tuota nyt sä hei kalakaua katsele. Koukkuuni tarttui jotain. Yes! Kala. Hienoa! Tuo on vasta alku. Ei! So, kukaan ei pidä itkupillistä. Hei, kalastajat! Eikö teitä ole enempää? No, mitä tuohon nyt sanoisi? Kuka hän on? Olette varmasti kuulleet minusta. Olen Napa-kuningatar pohjoisen Napa-satamasta. Sinäkö siis omistat ne robottitrollarit, jotka varastavat kaiken kalamme? Niin, minä tiedän, että minusta liikkuu monia huhuja. Ei ole niin helppoa tulla uuteen paikkaan.
Haluan vain parasta rannikollemme. Haluan vain auttaa omia rakkaita naapureitani Pikkulunnissa. Jos olen jotain elämässä oppinut, niin sen, että elämässä ei pääse pitkälle ilman huippuluokan varusteita. Koolla on itse asiassa väliä. Joten kumotakseni väärät huhut ja osoittaakseni vieraanvaraisuuteni, haluaisin antaa teille sen, mitä me etelässä sanomme, varsinaiseksi muodonmuutokseksi. Ai jaa. Minä en nyt oikein ymmärrä, mistä sinä oikein puhut. Se kuules tarkoittaa, että saatte uudet huipputason kalastusvälineet. Huipputason! Ihan upouudetko? Upouudet! Vihdoinkin joku, joka ymmärtää oikeaa kalastusvenettä. Tarkoitatko, että saan uuden verkon? Ja vieläpä ilman maksua? Niin, ilmaiseksiko? Aivan ilmaiseksi minä tarjoan. Te saatte kaiken, mistä olette unelmoineet. Ystäväni, seuratkaa minua! Kohta me rikotaan ennätyksiä. Ihan kaikki. Jää hyvästi vanha verkkoni, ylilaina Niin. vaan! Merenpohjaan nämä kuuluvatkin. Olivat muutenkin täynnä reikiä. Gracias. Merenjumalat ovat kuulleet minua. Ahti on vihdoin puolellamme. Ja se Elias jahtaa aaretta. Toi potski kaipaisi vähän kiiltoa kannelle. Tuolla, Vekku, on se napasatama. Ja sen ilkeä napakuningatar. Päivä päivältä hänen veneensä tuhoavat kotikyläni. Kuinka kukaan voi tehdä töitä sille hirviölle? Katso nyt sitä. Se on vain tehdas. Vain iso tyhmä kone. Elias. Minä en voisi koskaan olla ystäviä napakuningattaren kätyrin kanssa. Tässä on se Isfjorden vuono. Vau! Täällä jossain, jäävuoren perukoilla, on Ramsaltin hauta. Hei Elias, onko sinulla paljon ystäviä Lunnissa? Joo, mutta he eivät aina oikein kuuntele minua. Minusta ystävä on vaikea löytää. Mutta Vekku, mehän olemme ystäviä. Haluaisitko olla ystäväni? No tietty. Mehän pelastamme Lunnin tuholta. Jos me onnistumme, voinko minäkin tulla Lunniin asumaan? Lyödään vaikka vetoa. Ystävä hain, kun luo
Tervetuloa Napatehtaalle kalajutut! Tervetuloa! Paikkahan on valtava. Niin on. Mitkä ajovalot rouvalla. Pureekohan se? Kovempaa kuin lemmennälkäinen hai. Noin juuri, kaikki kyytiin. Vauhtia. Onpas erikoinen konepaja. Au! Ei mikään erikoinen. Essel-konepaja. Huippumoderno! Kärsivällisesti! Teitä varten räätälöidyt varusteenne odottavat teitä! Kuule, tämmönen hankitaan kun? Eikös vaan silli, hä? No, niin kai ei. Oi, kaikkea sitä. Oi! Ole! Jopa kaloilla on diska täällä. Vau! Kuulkaa juhlaa, pojat! Señorita! Älä huoli, Junior, kunhan vain pidät katseen eteenpäin. Ulala! Ei ole laillista pyytää näin paljon kalaa. Ehkä on. Epäilen suuresti. Ei kysymyksiä, kiitos. Olette joku puolellani tai minua vastaan. Puolellasi! Miten hieno sirkkeli! Haloo! Etkö sinä kuullut? Puolellasi! Mitä tuo nyt oli? Olepa karmea tämä kysymys. Mitähän ihmeitä tämä meinaa? Minkäs takia tässä näin korkealle mennään? Ha? Nyt on jotain pielessä. Me haluamme varusteemme nyt! Ei enää kauaa, ystävät hyvännäköiset. En uskalla katsoa alas. Katso sitten vaikka ylös. Sinä lupasit uusia varusteita! Anna ne varusteet ja päästä meidät alas, että pääsemme jatkamaan töitämme. Estás loco! No. Ette te mitään saa, vaan teistä tulee uusia varusteita. Halvimmassa ja parhaassa tehtaassa aika kaukana. Mitä? Määränpäänä Kiina! Kiina! Hyvää matkaa. Minua ei yhtään huvittaisi olla mikään made in China. Game over, Lunni. Game over.
Isfjord-vuona minä tiesin, että se on todellinen kultakaivos. Ei! Elias! Mitä meren nimessä olet mennyt tekemään? Senkin arvaton keulakoriste! Sinun piti pitää tuo pelastuslaivan kuvatus erossa minun kullastani, minun koulultani. Tuosta hyvästä tuon sinut! Kantunana! Näitkö sen aarteen? Näin! Siellä oli tuhansia kultakolikoita. Mutta laiva meinaa kohta pudota. Ja melkein sortui päälleni, kun kävin lähellä. Ihan kuin se olisi liikahtanut. Hei! Kiinnitä tämä ramsalttiin ja ota niin paljon kolikoita kuin voit. Ok. Elias, onko teillä sähköä lunnissa? No tietysti on. Emme me kivikautta elä. Sinulle kiitos kaunis avustasi, Elias. Haluaisin nähdä kahden kesken minisukeltaja 043. No? Häh? Tarkoitatko Vekkua? Vekku? On aina ikävä tuottaa pettymys, mutta hän on minun vekottimini ja hän työskentelee vain minulle. Mut Vekkuhan tutkii hylkyjä. Mitä tekemistä sillä on Napasataman kanssa? Minisukeltaja 043 etsiikin aarretta minulle ja Napa Imperiumilleni. Aarretta? Elias! Vaijarini on liian... Ei Vekkua, ei aarretta. Vekku, onko se totta? Työskenteletkö Napasatamalle? Hänelle! Joo, mutta kun minä kyllä aion kertoa sinulle, mutta sitten ajattelin, että halusin vain... Ja minä kun luulin, että olet ystäväni. No, mene matkoihisi, Elias. Minä kuulin sellaisen huhun, että Lunnilta puuttuu kokonaan pelastuslaiva. Älä mene! Etsi minulle aarteeni. Tämä on käsky. Minun käskyni! Elias, miksi tulet yksin? Missä sinä olet ollut? Missä muut oikein ovat? En ole nähnyt heitä sitten eilisen. Missä he ovat? En tiedä. Elias, kai sinä vain pilailet. Et ole tosissasi. Oi ei, taidan kuolla. Et tiedä, missä veleemme ovat? En, koska menin Isfjordille etsimään sitä aarretta. Mutta Elias, oletko etsinyt aarretta sen sijaan, että olisit huolehtinut veneestämme? Halusin vain auttaa Lunnia. Mitä voin tehdä? Et voi tehdä enää yhtään mitään, Elias. Mitä on kalastajakylä ilman kalastajia? Lunnia ei enää ole.
Miksi se Arri? En suostu enää ottamaan käskyjä sinulta. Ajattelet aina vain itseäsi. Kuolet ilman minua! Senkin turha avustaja! En tarvitse ketään! Auttaa sinua ja Lunnia. Napakuningatar on vanginnut kalastajat. Sinun täytyy... Mitä? Sano jo! Sinun täytyy pelastaa heidät, Elias. Vekku! Vekku! Kaljatti! Täällä on minisukellusvene, joka tarvitsee apua! Häh? Oh! Ei ole aikaa hukattavana. Pysy siellä! Mikä hänellä on oikein hätänä? Miksi? No minä olen kovin pahoillani, Elias. Enempää en voi tehdä. Ei ollut tarkoitus pilailla vehkeesi kohta kruiseri. Jos minä en selviä, huolehdithan siskostani. Comprende! Comprende, amigo! Comprende! Junior, oletko kunnossa? Kuule, minusta ei tule kalastajaa, isä. Vaan minusta tulee pop-tähti.
paljon. Missä kalastusveneemme ovat? Elias! Mene pois! Tämä on minun aarteeni, vai minun? En enää välitä aarteesta! Missä kalastusveneemme ovat? Ehkä napasatamassa. Ne hyväuskoiset pikkukylpyammeet ovat poissa nyt! Ja Ainia! Mitä olet tehnyt heille? Irti minun aarteestani, kuulitko? Se aarre ei paljon auta! Kun rannikkovartiosto kuulee, että olet vanginnut kalastusaluksia! Rannikkovartija! Siinä olet! Todella väärässä! Sillä rannikkovartija ei kuule sinulta mitään! Peppu! Sinä elät! Pelastit minut, Elias.
odottanut edes vuoden, edes yhden vuoden. Minä näin jotain tuolla. Jotakin näyttäisi nousevan pintaan. Ihan tuolla noin. Hän on hengissä. Yes! Hän selvisi! Hän on elossa! Hän on elossa! Junior! Ai poikani! Otetaanko heti uusiksi? Vai mitä sanotte ystävä? Elossa! Voi kiitos vetten luojalle! Kuka uusi ystäväsi on, Elias? Hänen nimensä on Vekku. Ja hän tulee kanssamme asumaan. Lunniin. Nyt, eikö tervetuloa Lunniin vaan. Kyllä! Eläköön Elias ja Vekku! Elias ja Vekku, tyttö! Hyvä! Ilta, Elias. Kiitos, kun pistit tämän jääkuningattaren kuriin. Meinasi pilata koko rannikon. Ei herra rannikkovartijan Lunnista tarvitse huolehtia. Ei niin, koska sinuun voi luottaa, Elias. No kappas! Kuningatar on the rocks. Hän olikin aina niin kovin kylmäverinen. No, kukaan ei pidä itkupillistä. Äiti. Haluan olla kalastaja vielä 100-vuotiaanakin. Minähän sanoin, sinusta tulee vielä mahtava kalastuslaiva. Pop-tähti mukaan. Ahdin kiitos, että Elias ja Vekku pelastivat rakkaat ystävämme. Hämmästyttävä saavutus. Eikä siinä kaikki. He pelastivat koko Lunnin kylän myös. Lunni ja laivamme pelastuivat, koska meillä on koko maailman paras pelastuslaiva. Halo! Ketä täällä pitää hinata, että saa palvelua? Pitäis päästä takaisin töihin! Äläpäs kilaa! Olin täällä ensin. Sinäkö ensi, mokoma leväaivo? Autan mielelläni kalastuksessa, mutta tästä hajusta en pahemmin väliä. Katsopa, trolli! Me saimme eniten kalaa. Niin, minä kummipoika yhteensä siis. Sekin vanhus. Minähän nappasin kaiken eniten, enkä... Ja minun moottorini kesti taas. Elias ja Vekku. Vai löysitte Ramsaltin aarteen Isfjordenista? Kyllä. Mutta jätimme sen sinne meren pohjaan. Ihan niin kuin käskit, majakka. Koska kalat, ne ovat... Meren aarre! Oi, Hei lintu! katsos!